XM4, niin se on kyllä, se iskee hyvin. Kuten myös EM. Olette ihan erinäköisiä kuin aiemmin. Mä vissiin otin jonkun vahinkossa ja ollut toisen päällä. Samas. Battle Royale! Gas is approaching your position. Make, mihin mennään? Tää sano. Mä oon pahoillani, mutta mä oon squad leader. Ei me kyllä kingi jota. Tässä! Räkätty, räkätty. Oppo. Pääseeks jompikumpi? Miina varma. Tää tuli jo. No, tos. No, se on patettu. Se on 4.5. Auto, prätkä, tuli tähän ihan meidän viereen. Joo, yksittäinen äijä. Pis, no niin. Siit saa vähän. Auto on critical damage, sä älkää menkö lähelle. Joo, ei. Joku ampuu mua tuolta ylhäältä, vittu! Joo. Kaksi downis. Okay. Käyt sä finaalissa, ois niin, ootas. Vaikki, vaikki. Hyvä. Mä käyn hoitaa pate. Saadaanko me niitten kammat mitenkään? Tos mennä kaveri. Ammutaanko? Ootas, siinä on toinen kaveri. Ne tappelee. Ne kattoo tänne päin. Saanko mä ampuu? Hyvä. Vaippi joo. Oli kahta eri tiimiä siis. Kurjiin miehiä. Siinä on äijä. Miss. Ei oo ketään. Resistioni tulee päälle. Ota Nassen. Satcheli. Mun takana on läijä. Mä oon downis, mut mä tuun tähän. Äkki hiila mua joku. Mä oon tässä ihan vieressä. Joo. Mä oon kolme vastaan ykkönen. Se on tosta alos. Okei, se tulee meitä kohti. Nyt lasi rikkoontu. Nice. Pitkästä aikaa. Ei ehkä taas kaunein peli sitten, kun oli vähän kämppiä kaikkea, mutta kyllä tää maistuu.